Osku Forsman, johdat tällä hetkellä lähiruokattelua Röngen voimapelaa kisaa. Tuuko tämä kilpailu lisää boostia kentällä? No kyllä, se on ihan kiva pikku bonari täällä Kemissä, että on tällainen pörssi, mutta enemmän jännittää se, että mikä se mahdollinen palkinto, jos voittaa sen, kuin että tuoko se itse boostia siihen pelaamiseen. Että kyllä se boosti tulee itsestään muutenkin. Mitä mieltä olet joukkueen tämän kauden taistelu ilmeisesti? Ilme on pääpiirteettä oli ihan hyvä, mutta omassa boksissa me ollaan vähän töhötty ympäri kautta, että merkkausvirheitä ja muutenkin virheitä tullut itse kullekin. Mutta toisaalta ollaan nyt pääsemässä siitä eroonkin hyvää vauhtia, että kyllä tosi luottavainen vielä loppupelien suhteen. Luuletko, että tällaista palkitsemissysteemiä arvostetaan joukkueessa, jolla huomioidaan kovin taistelija, eikä välttämättä aina maaliruiskua tai syöttökonetta? No, kyllä se tietysti on aika, kun maalintekijöitä ja tällaisia nostetaan kuitenkin mediassa yleensä aina esiin, niin on se kiva, että jos huomataan tällaisia nöyrän työn raatajia ja puolustaviakin pelaajia, että kyllä se lämmittää mieltä semmoinen. Ja ei voi valittaa systeemiä, kun itse sattuu johtamaan sitä. Olet tällä kaudella osoittanut olevasi Veikkausliigan maalivahti eliittiä. Vieläkö tavoitteet on korkeammalla kuin kotimaan pääsarjassa? Totta kai tavoitteet on korkeammalla ja että toivon mukaan sinne pääsee mahdollisimman pian. Mutta se on toki monesta asiasta kiinni, mutta katsotaan miten käy. Lauantaina vastassa tuleva mestari HJK vieraskentällä. Millä eväillä palataan kotiin 3 pisteen kanssa? No kyllähän siellä tarvii tämä viime pelin asenne, kun vajalla pystyttiin tosi hyvin taistelemaan tasapeliin, ottaa se mukaan ja huolellisuus ja vastahyökkäyksiin. Vaarallisuus ja nopeus suunnanmuutoksissa. Kun niissä onnistutaan ja HJK täyttää ihan materiaalinsa huipputasolla, jos mestaruuskin varmistuu tänään, niin kyllä meillä on erittäin hyvät mahdollisuudet saada sieltä kotiota. Veikkausliiga 2 parasta maalivahtia tiedetään, nehän löytyy meiltä, mutta kuka on mielestä se 3. paras? No, hyvä kysymys, kyllä. Ja vaikeakin kysymys. Pitäisi valita Otso Virtasen tai Aleksandr Vasiuttanin välillä, mutta ehkä sitten Virtanen kuitenkin, kun sillä on 20 senttiä pitempi potku.